sarvi yhteeseen. Sitä samaa rattaa kuukaudesta vuoteen. Muote oma silti suma hermon omaan luoteeseen. Yhteiskunta kohteli kaltoin. Maltoi onneksi odottaa, että henkisesti kasvoin. Löysi syysi henkiin, mistä paskanesta. Kaikki lähtee omasta asenteesta, aloitteesta. Kotikylä heittää havekykkaa. Onks teillä vettä mukana? Okei. Mä näytän kohta Jukka sulle semmosen EK-pätkän. Minkä? Mallipätkä. Mä käyn leikkissä. Eikä tää ollut kyyssä, niin sano ihan. Niin, sulla on joku alue täällä, missä sä käyt leikkiä. Mä käyn jokaista autoa siellä kokeilemaan. Joo. Näistä valoista, niin Mä vetelen vaikka röökiä sen ajan sitten. Joo, niin tietää sen paikan. Mä en meinaa voi ottaa riskejä tällä hetkellä tiettyjen asioiden takia. Muistatko Joona sen kaa? Muista. Siellähän me käytiin. Joo. Jätkä ulkoisesti lespettä. Joo. Mä käyn kokeilemaan palaako tätä sitten. Kukaan ei jaksa vastaa, kunnes iskee miehin vanhuus ja kaikki päättyy. Kunnon pelkkiä luuloja, ihmisiin ei kuuroja, jotka kokee tietää kuulematta aamun huutoja. Sulkee ikkunansa ja sit viimein yksin kuollessa toteaa, miten kaikki olikin niin hyvin Suomessa. Sama paikka. Mä kokeilen miten tällä Hondalla palaa kulta. No niin, ketkä haluu nostaa autosta pois? Mä en tiedä, mä voisin käydä ehkä röökillä ainakin. Ja mä kuvaan. Juu. Joo. Älä pistä Jouni kiinni. Avaa ovi! Avaa Jukka ovi. Ei vittu. Mä kuvaan Häh? Sä oot kuvaaja. Niin on, mä kuvaan. Kuva, pistä salamavalo päälle. Mä Tässä on salamo päällä. Häh? Tässä on videossa salamo päällä. Missä sun sytkää, Jani kysy? No. Ota salamavalo päälle, nyt lähtee. No vittu, kun tässä on salamo päällä. Sammuta vaan hetkeksi aikaa. No kun ei sitä näyttäis, kato. Tähän niinku ennen kuin sinulla takas. Ei, mutta mä viitin kato kesken pätkästä. Miten vaan. Siihen saa laittaa sen pausen, että se sit jatkuu. Ei tuu vielä. Vittu on tasku. Ei. Aivan vittu kun pystys samalla vittu ottaa kessuja taskusta. Onneksi vetin Firiä. Nyt Siis tulee, nyt tulee. Oon oksentanut Onko tänään. sulla yhtä jäljellä? Ei kun Janilta sain. Vittu. Joo, Onks Janilla? se loppu. Oi joo, okei. Niin vittu. Otatko tosta nyt sen kessun? Niin se tulee. No niin, tulee Mä jo. olin tökannut koko eilisen. Sytytä. Ja ihan paskana tänään. Niin sit mä menisin sammuakin välissä. Mut sit Janilla oli sitä Firiä, niin lähti päivä käyntiin kyllä ihan Joo. mukavasti. Sen päälle vielä pentsoja.
koska näytti ihan, että ne olisi ollut kytät. No kytiksellä ne näyttäisi tossa olevan muutenkin. Kato, joo, nyt on ihan isolla. Sen takia pitää ottaa. No, voi olla, kato, kun me ollaan koko ajan tuohon. Niin, vitut. Ei ne saa niin. Siinä vaiheessa, jos ne tulee, kato, kun ensinhän ne kuulustelee tietty Janista. Niin siinä vaiheessa mä nippaan ne, jos onkin tänne meitä kun vähän syrjätään, niin nää nippaan kun joku pieneen piiloon. Sitten kun ne tytöt lähtee. Siis joo, koska ne pysähtyi tohon ja sanoi.